Okei, hyvää iltaa toista kertaa. Olemme saaneet seuraksemme Ilosaaressa Soundi-telkkariin. Nyt Sami Jaffan. Moi. Morjes. Terve. Aivan. Kiitos, että suot hetken Soundi TV:lle. Joo, ei mitään. Kuinka monta hattua sinulla on? Ei, mulla on hajukaan. Niitä on varastot täynnä ja himat täynnä. On niitä varmaan aika monta. On niitä jotain kymmentä. Joo. Viimeksi kun tapasimme, kerroit, että olit lähdössä Indonesiaan Soundtracker-reissulle. Ja olit menossa Extreme Vespa-tapahtumassa tuunataan vanhoja vespoja. Ja kerroit menevässä indonesialaisen black metal-orkesterin keikalla. Toteutuiko suunnitelma? Toteutui, joo. Ja se oli kyllä aika ufo-menoa se metallibändi. Niin ehkä mun ei pitäisi paljastaa näitä asioita, mutta sieltä on tulossa hyvää. Se metallibändi, ne Indonesian metallibändi, ne niinku perustaa niiden aihemaailman tällaisiin indonesialaisiin mörköihin. Sieltä tuli hyvää matskua. Ja se Vespa Extreme juttu, se on ihan älytöntä. Ne tekee silleen niinku Vespuista tollasii Mad Max-machineja. Niinku, silleen, niinku, että ei näin edes näytä niinku mopolta tai Vespolta, vaan se on metallikasa, missä on sitten 8 moottoria. Se oli tosi nasta, oli hyvä reissu. Ehkä hieman nyt juonen paljastusta, mutta googlatkaa Extreme Vespa ja suuremmat herkut sitten syksyllä Soundtrackerissa Yle Teemalta. Kun kävitte taas Intiassa kuvaamassa Soundtrackeria, niin asuit vain palatseissa. Miksi? No en tiedä, meillä oli sellainen fikseri, sellainen. Se oli vähän kuin Mr. Burns, mutta Intiasta. se oli loisto Janno ja se duunasi sellaisia Bollywood, Hollywood moveja, niin kuin se oli sellainen kuin line producer. Niin se vaan sanoi, että regular hotel does not exist in my vocabulary. You will stay in palaces. Elikkä mä sanoin, että sä oot loistomies ja kiitos paljon. Palatseissa mentiin. Mitä muistat Hanoi Rocksin Intian keikasta vuonna 1983? Että se oli loputtoman pitkä. Se oli jotain 3 tuntia yli. Ja siellä oli mellakka keikan jälkeen. Joku yritti pölliä mun beisejä ja mun piti podcasta munille. Että se jäi eniten mieleen. Siitä taidettiin otsikoida myös paikallisissa sanomalehdissä. Joo, siellä oli sellainen ollut se headlinein nimi oli Cops Ran Amok in Rang Bavan. Me päädyttiin Bombay Townsin etusivulle siitä, koska se oli kai toinen tai kolmas niinku länsimainen rockkeikka Bombayissa siihen aikaan. Siellä oli joku Clash ja Boomtown Rats ja Police ollut aikaisemmin tai jotain tällaista. Me oltiin ihan siellä alussa, että aika mielenkiintoinen keikka. Kyllä. Wikipedia puolestaan kertoo, että kyseessä olisi ollut ensimmäinen länsimaalaisen rock-aktin keikka Intiassa. Tiedäpä tästä. Mitä muuttaisit ensimmäiseksi suomalaisessa elävän musiikin kulttuurissa, jos sinulla olisi kaikki valta? Sori. En mä tiedä, mitä tässä nyt silleen muuttaisi. No, että muusikolle voisi maksaa vähän enemmän. Muuttaisin sen. Ja en mä tiedä, tää on mun mielestä aika hengissä tää Suomen niinku skene niinku festareitten kannalta ja sitten myös niinku sille klubikeikolle, että kyllä tää niinku sille mun mielestä tää on niinku aika verrattuna johonkin muihin maihin, niin tää Suomessa on aika hyvä ja terve meininki niinku musiikin kannalta, että mä halusin, että monipuolisuutta pysyis, ettei kaikki menis vaan noihin isoihin lafkoihin silleen niinku tavallaan ja sitten sitä myytyä juttua, että niinku Suomessa pysyy sellainen niinku variety, että täällä on aina ollut niinku tosi rikas tämä musakulttuuri, että niinku et sitä pitäisi vaalia, niinku, että erilaisia bändejä, erilaisia artisteja, erilaista suuntaa, kaikkea tällaista, se pitää aina musan virkeänä ja sitä kautta saadaan hyvää tulosta. Joo. Haluaisitko, että täälläkin voisi pystyttää soundsysteemin keskelle biitsiä, jos siltä tuntuu ja miten se voisi kenties olla mahdollista? Vaikka Jamaikalla ollakaan. No en mä tiedä, onko se mahdollista. Tämä on niin erilainen paikka. Se riippuu ihan kulttuurista mun mielestä. Täällä jengi on vähän hiljaisempaa. Tuskin siitä paljon tykättäisi. Siellä taas se on osa
normaali elämää ja se on ollut siellä niin pitkän aikaa silleen, että sitä ei edes kelata. Se on vaan niin kuin, että olisi radio päällä, mutta niillä on vain helvetin iso radio. Joo. Olavi Uusivirta lähetti sinulle suoraviivaisen festarikysymyksen. Vieläkö jaksat kantaa teltan Ilosaareen? Totta kai. joo, tämä on mun ihan favorite festareita niin kuin ihan oikeasti. Niin kuin sen takia just, että täällä on se rantalava, missä mä oon soittanut täällä aika monta kertaa, niin siellä on aina ollut jotain hyvää ja yllättävää. Ilosaari rock on rock. Yeah. Mustanparaatia Maikarmalla olleen Herra Ylpä puolestaan lähetti sinulle kysymyksen. Ajatko tulla dikkailemaan Mustanparaatin keikkaa tänään, joka on siis pian teidän keikälkeen tuolla Töminä-klubilla viereisessä teltassa? En tiedä, tiesitkö? Ne en edes tiennytkään ja ilman muuta meen kattoo. Joo, pakkaista mitä minä huutaa Sakulle jotain törkeetä. Joo. Lähettäisitkö vielä puolestasi Herra Ylpölle kysymyksen matkaamme? Miksi sä käydät niin tiukkoja housuja? Asia pihvi. Kiitos paljon, Sami Affan. Kiitos. All right. Kiitos. Kiitos. Asia.